No niin, morjesta taas. Vaihdetaan tällä videolla tuohon 240 perään tuo etustefa. Eli se Laipan Stefa. Sinällään aika simppeli juttu, mutta siinä on pari pikkui niksi, mitkä kannattaa ottaa huomioon. Tällä kertaa ei olekaan oma 200 tässä, vaan kaverin auto. Ja tässä katteellisena kahtelin, kun on uudet jarrut ja kaikki puslottanut uutta ja maalattu, että kehno olisi itselläkin tässä kunnossa jo. Eikä hirveästi näy vuotoja kyllä. Hyvässä kunnossa. Ja tää peräkin on niinku kasattu uudestaan. Et siellä on ilmeisesti laakerit katottu ja simmattu ja uusi tämä etustefakin vaihdettu. Mutta tää näköjään vuottaa. Liekö on sattunut huono tiiviste, vaan onko siinä ura sitten tuohon Laipan akseliin jo tullut vai mikä, mutta puretta nyt tuosta pois ja kokeillaan laittaa uusi. Ja näissä on tosiaan semmonen juttu, että tämän pinionin laakerit tiukattaan, siellä on semmonen puristusholkki, mikä niin kuin väännetään lyttyyn, niin se pitää se holkki niin kuin oikeassa tiukkuudessa. Ja se periaatteessa on niin kuin kertakäyttöinen, ja se laakereiden tiukkuus sillä holkilla määritellään tämän akselin pyörintävastuksella. Eli silloin, kun tässä on pelkkä tämä pinionin akseli ilman tassauspyörästöä tuolla, niin tähän on ohjekirjassa mainittu se tietty pyörimisvastus, eli tietty momentti, millä se niin kuin just pyörii, niin silloin se on niin kuin oikeassa tiukkuudessaan uusilla laakereilla. Otetaan nyt semmoinen referenssiluku tästä, että miten tiukka tätä on pyörittää. Tässä nyt on enemmän vastusta, niin se ei voi niin kuin pitää paikkansa se kirjanumero, mutta katsotaan niin kuin mitä se on nytten. Niin voidaan verrata sitä sitten, kun on kasattu se, että vieläkö se on niin kuin sama. Ja toinen homma, niin tässä onkin jo merkattu tuo niin kuin asento mutterille. Niin katsotaan, että tuo ei tuosta lähemmällä pois ja mitataan vielä sitten tämä mutterin ja akselin pään etäisyys, niin me tiedetään, niin kuin, että laitetaan se siihen samaan asentoon tuo mutteri. Niin noilla kahdella asialla meillä on jo hyvät lähtökohdat niin kuin lähteä tätä niin kuin ehkä saamaan läpi. Joitakin Newton määriä on netissä liikkunut, millä ne on porukka tätä tehnyt, mutta selvästi yleisin on tämä mutterin merkkaaminen ja kiertäminen siihen samaan asentoon. Karttani on nyt ottanut paikalta, se saa tuossa olla, niin ei mene ainakaan linjaus pieleen sitten, vaikka merkkasinkin ne tuossa varaltanut. Tämä on tosiaan niin kuin tasapainotettu pöntkönä, niin tämä pitää sattua noihin, nyt ne boardit pitää sattua niin kuin just kohdalleen, niin se pitää aina merkata sitten, jos ei sillä ole jo valmiiksi jälkiä. Kokemuksella voin sanoa, että jos se ei satu samoihin boardeihin, niin kyllä ravistaa. Teen tämmöisen pienen lisää työkalun tähän, että saataisiin tämä auki ja kiinni väännettyä. Joo, eli meillä on kalavaaka, niin me nyt katon tällä tämän mun apulaivan päästä, että paljon on niin kuin vetovastusta. 1,8, 2 kiloa, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,7. Aika lailla on siinä niinku tässä kun saisi semmoisen hyvän liikkeen vielä. 2,2. Se on tuo lähtövastus isompi. 2,6 on ehkä tuo niinku, tässä on niin hitaasti vedetty koko ajan. 2,3, 2, 1,9, 1,9, 1,8 tuo, kun lähtee niinku liikkeelle. Ja 1,9. Ja tuo meillä on niinku momenttivarsi, meillä on 13,5 senttiä. Ja kilothan me saadaan newtoneksi, kun kerrottaa 9,81.
ja se kertaa 0,135, niin 2,5 newtonia on nyt noin tuo vierintävastus. Löysin vanhan kuvan, minkä on tallentanut, missä näkyy näitä perän tietoja. Tämä pinion akselin esijännitysmomentti uusilla laakereilla 1,1-2,3 newtonia ja käytetyillä laakereilla 0,6-1,1 newtonia ilman siis noita periä. Ja äsken lasken, niin se oli 2,5 newtonia niin kuin tällä hetkellä tämä niin kuin tämän koko tasaspyörästä ja noiden renkkaiden kanssa. Ja nämähän melko uudet laakerit on ilmeisesti, olisiko näillä joku 100 kilometriä ajettu, niin. Mutta on se niin kuin ihan lähellä tuo koko paketin testattu, mutta tähän nyt sen 2,5 newtonin sitten kun on saatu kiristettyä tämä, niin sitä se nähdään. Mitattahan vielä tuo syvyys 3,46 tuolta puolelta ja 3 tuolta puolelta. Aina niille työkaluille jotta käyttökeksi. Hyvin saa tuon vaihelaatikkonostorilla pitämään vartti. Joo, eli tuossa näkyy se punainen viiva. Sitä mutterin asentoa varten niin nyt merkkasin vielä tähän laippaan kanssa, että se tulee kanssa samaan asentoon, niin ei niin kuin muutu nyt mikään sinne. Ja se pitäisi tuo laippa lähteä tuosta vetämällä. Öljyt pitää tässä hommassa ottaa ensin pois. Öljyn pinta on ylempänä mitä tuo etuakselin. Tää se meni hyvin. Niin jäykkää, ettei tuo tratti vetänyt perkele. Siinä vähän niin kuin semmoista näkyvää on, mutta ei tässä kyllä kynnellä niin kuin tunnu juurikaan. Että tämä ei ole kyllä ihan niin kuin suorassa tähän perärunkkoon näin, että en tiedä onko se vaikuttanut sitten. Tässä pitäisi saada tämä pois. Lähti. Joo, eipä siinä jotkut putsata ja tuota otaketta vastaan se pitää se Stefan sitten lyyvää, ei siinä oikein muuta niin kuin vaihtoehtoa ole. Tää on Scandixinkohan tää oli. Ja tää näyttäisi, että on pikkusen eri kohdassa tuo Stefan huuli, mitä tuossa entisessä, niin se voisi olla parempi jopa, että se ei ihan samaan kohtaan, jos on vähän kulunut sinne. Tää ulkolaitteen varalta ihan vähän RTVtä.
No, sitten kun mutteri kiinni. Nyt olet olla lähellä entisiä tyttöjä, niin me huvikseen. Tuossa 100 newtonia ei olla vielä. 130. Ei olla vielä. Jos parisataa newtonia. Nyt näyttäisi olevan niin kuin merkki kohdalla, niin kahattaa siitä. Se on 4 kiloa jatkuva. Siellä ei tietysti ole nyt öljyä, mutta nyt laakerissa pitäisi sen verran olla. 3,2. 2,1. Taitaa löystyä tässä. Aika lähelle. 1,9-2. Merkissä se on tuo nyt, niin jätettäisiin. Sittenpä siinä ei ole enää kuin öljyt takaisin perään ja kardani kiinni ja homma on valmis. Tuosta Stefan vaihdosta on nyt pari kuukautta ja ei se ainakaan vielä ole vuotanut. Ei tosi hirveitä kilometrimääriä autolle tullut, mutta kuitenkin enemmän kuin se 100 kilometriä, mitä se ensimmäinen Stefan kesti. Mutta siinä se oli pääpiirteittäin tuo homma, että ei se mikään älytön ole. Seuraavaksi onkin Java-aiheesta video tulossa. Kokeillaan saa se penkki ja katsotaan, onko miten paljon hevosia jäljellä. Ja sen jälkeen alkaakin tulla 164 jo pätkää pikkuhiljaa. Eikö ensi kertaa. Moro!